Lohjan Pyhän Laurin kirkko on Suomen kolmanneksi suurin keskiaikainen kirkkorakennus. Se kertoo keskiaikaisen Lohjan seudun vauraudesta. Suopea ilmasto ja hedelmällinen maaperä olivat täyttäneet aitat. Ehkä kiitollisena kaiken hyvän antajalle rakennettiin tämä kirkko. Edelleen 5,5 vuosisataa myöhemmin sen 34 metrin korkeuteen kohoava katonharja hallitsee Lohjan kaupungin maisemaa. Vielä erityisemmäksi tämän kirkon tekee sen sisätilat. Seinät ja korkeuksiin kohoavat holvit, jotka ovat kauttaaltaan kirkkomaalausten peittämät. Emme tunne nimeltä kirkon kuvamaailman luojia. Ehkä mukana oli Ruotsissa vaikuttaneen saksalaissyntyisen Albert Pictorin oppilas. Aiheet maalauksiin noudattavat keskiaikaisen niin sanotun Biblia-pauperumin sisältöjä. Joukossa on myös maalareiden suunnittelemia sovelluksia mallikuvien teemoista. Eräs tällainen kuva, johon taiteilija on saattanut tallentaa itsensä ja välähdyksen kokemuksistaan, sijaitsee eteläisessä Holvilappeessa, jossa kirkkomaalarin telineet ovat rikkoutuneet paholaisen vaikutuksesta. Jeesuksen äidille osoitetut rukoukset kuitenkin kantavat tuossa tilanteessa. Maalari saa kiinni neitsyt Marian viitanliepeestä eikä vaurioidu. Maalaukset ovat valmistuneet todennäköisesti 1510-luvulla, Suomen viimeisen katolisen piispan Arvid Kurjen aikana. Hänen vaakunaansa kannatteleva enkeli on maalattuna kuori-ikkunan viereen. Maalausten sommittelu on edeltänyt tarkkaa suunnittelua. Piispa ja muut Turun tuomiokapitulin oppineet ovat olleet mukana tuossa työssä. Oletettavasti myös Lohjan kirkkoherra. Vuonna 1514 nimitettiin kirkkoherraksi Anders Henrikin poika -niminen mies. Eräs kirkon erikoisuus onkin monet apostoli Andreaksen kuvat kirkkosalissa ja erityisesti sakastissa. Kun asehuoneesta astutaan kirkkotilaan, tulijaa tervehtii apostoli Andreas vinoristeineen. Oletettavasti kuvien teologisessa suunnittelussa on ollut mukana myös Naantalin virgittalaisluostarin vaikutuspiirissä olleita henkilöitä. Seinällä seisoo itse Pyhä Birgitta yhdessä tyttärensä Katariina Vaatsteenalaisen kanssa. Katariina oli vastikään vuonna 1489 julistettu autuaaksi, ja hänen pyhimykseksi julistamiseensa ehkä jo varauduttiin maalausten suunnittelussa. Samoin varmaan tehtiin kuori-ikkunan vieressä olevan piispahahmon suhteen. Hän on ilmeisesti Autuas Hemming, Turun piispa, Pyhän Birgitan ystävä ja luottohenkilö. Molempien autuaksi julistettujen henkilöiden kanonisointi jäi kesken uskonpuhdistuksen alettua. Kirkon suojeluspyhimyksen Pyhän Laurin marttyyriosta kertovien kuvien viereen kirkon holviin on kuvattuna Pyhän Birgitan ilmestys. Neitsyt Maria levittää suojelevan viittansa ansiottomien, alastomina kuvattujen ihmisten turvaksi. Pylväiden pyhimyskuvien joukossa on Birgitan kotiseudun apostoli ja suojeluspyhimys Pyhä Bodvid. Maalaustyön rahoittajina lienee ollut myös varakkaita yksityishenkilöitä.
Eräs heistä on oletettavasti ollut Raaseporin linnanpäällikkö ja Kirkniemen kartanon omistaja Tönne Eerikin poika Tot. Kirkossa tiedetään olleen lasimaalaus hänen vaakunastaan. On esitetty myös oletus, että kiirastulta kuvaavassa maalauksessa olisi kuvattuna Tönne Eerikin poika ja hänen puolisonsa Katariina Bjelke rukoilemassa neitsyt Mariaa kiirastulessa olevien sukulaistensa puolesta. Maalausten lahjoittaminen oli kirkon ohjeistama hyvitystyö, jolla saattoi lyhentää kiirastulessa vietettävää aikaa. Kirkkomaalaukset eivät ole vain koristelua. Niillä kaikilla on opetuksellinen ja hartaudellinen merkitys. Yhdessä ne muodostavat vastauksen ihmisten keskeisimpään kysymykseen: miten minä pelastun? Kirkon itäseinällä on maalaus maailman ja ihmisen luomisesta. Jumalan suunnitelma tärveltyy syntiin lankeemuksessa, ja sen jälkeen synti, eli väärien valintojen tekeminen, on leimannut ihmiskuntaa. Paratiisista karkoitettu ihminen tavoittelee maallista menestystä ja rikkautta. Asehuoneen maalaukset petollisia hevoskauppoja tekevistä miehistä ja vanhan kansanuskonnon loitsuin luotuun parahahmoon turvautuvasta, voita kirnuavasta naisesta kertovat tästä hyvin kohtikäyvästi. Kristuksen haavoista virtaava sovitusveri voi kuitenkin pyyhkiä pois niin petoksella mammonaa kartuttaneen kauppiaan kuin veitseen tarttuneen murhamiehen synnit. Laajin yhtenäinen kuvasarja kertoo kristinuskon keskeisimmästä asiasta, Jeesuksen uhrikuolemasta ja ylösnousemisesta. Se on sijoitettu kirkon länsi- ja pohjoisseinille. Kertomus alkaa Jeesuksen ratsastuksesta Jerusalemiin. Sitten siirrytään kiirastorstain tapahtumiin, jotka päättyvät Jeesuksen vangitsemiseen. Pitkäperjantain tapahtumilla on keskeisin asema maalauksissa. Kuvataan Jeesuksen tutkimista eri vallanpitäjien luona. Lopulta Pontius Pilatus pesee kätensä ja ruoskittu ja orjantappura kruunulla kruunattu Jeesus luovutetaan ristinnaulittavaksi. Kuollut Jeesus lasketaan alas ristiltä äitinsä syliin. Vavahduttava Pietaa-maalaus on eräs kirkon koskettavimmista maalauksista. Hautaan laskettu Jeesus saarnaa pelastuksen ilosanomaa Tuonelassa oleville sieluille. Ja sitten koittaa 3. päivän aamu. Haudalle tulleet naiset kohtaavat tyhjän haudan ja kuulevat enkelin ilmoituksen: hän ei ole täällä, hän on noussut ylös. Hämmentyneet naiset ja opetuslapset saavat kohdata ylösnouseen Jeesuksen ja vakuuttua, että Jeesus elää. Kristillisen opetuksen mukaan ihminen joutuu kerran vastaamaan Jeesuksen edessä vaelluksestaan ja tekemistään valinnoista. Jeesus istuu taivaallisella valtaistuimellaan, jonka jalustana on maa. Maalauksessa kuvatun Jeesuksen suusta puhkeaa oikeudenmukaisuuden miekka ja armon lilja. Tuomiossaankin Jumala on rakkaus. Samaa sanomaa julistavat myös lähes vimmaisesti eri puolille kirkkoa maalatut punaiset ruusut, Jumalan rakkauden symbolit. Jeesuksen valtaistuimen eteen on kuvattuna myös neitsyt Maria ja Johannes Kastaja. He rukoilevat tuomiolle tulevien ihmisten puolesta. Keskiajan katolisessa opetuksessa pyhimykset
ja näiden pyhien ihmisten ansioihin turvautuminen oli tärkeää. Kirkon seinille ja erityisesti pylväisiin kuvatut pyhät miehet ja naiset olivat esirukoilijoita, joiden turviin heikko ihminen saattoi jättäytyä niin maallisen vaelluksensa kuin iankaikkisuudenkin suhteen. Neitsyt Maria oli pyhimyksistä tärkein. Kirkkosalin päälaivan holvissa on maalaus, joka kertoo Marian kruunaamisesta taivaan kuningattareksi. Ja sitten eri puolilla kirkkoa kuvauksia Mariaan turvautuneista henkilöistä. Marian äidillisen hahmon suojaan oli entisajan ihmisen helppo luottaa. Katariina Aleksandrialaisen ja Kristoforos-pyhimyksen elämäkertalegendat on kuvattuna laajasti. Useimmat pyhimykset olivat kärsineet marttyyrikuoleman, kuten nämäkin pyhimykset. Uskon marttyyrius ei enää ollut kuvia katselleiden lohjalaisten uhkana, mutta muuten kuolema oli läsnä sairauksien ja katovuosien vuoksi. Myös alituiset sodat pitivät yllä väkivaltaisen kuoleman uhkaa. Uskonsa puolesta kuolleet pyhimykset koettiin ehkä tämänkin vuoksi läheisiksi. Monien pyhimysten kuvien edessä oli sivualttareita, joiden ääressä saattoi rukoilla suojelusta ja kertoa mieltä painavista asioista. Kansanhurskaudessa pyhät miehet olivat tärkeitä. Lohjan Pyhän Laurin kirkko on varjeltunut tulipaloilta ja sotien tuhoilta. Kulttuurimme kauneusihanteiden muutokset ovat sitä jonkin verran vaurioittaneet. Ikkuna- ja oviaukkoja on aikoinaan suurennettu kirkkotilan valoisuuden lisäämiseksi. Pääosa keskiajan lopulla maalatuista maalauksista on kuitenkin säilynyt, ja uskonnollisen sisältönsä lisäksi ne kertovat meille myös välähdyksiä aikakauden suomalaisesta elämästä monien yksityiskohtien ja esimerkiksi maalausten henkilöiden vaatetuksen välityksellä. Pyhän Laurin kirkko on lohjalaisten aarre, mutta myös kaikkien suomalaisten yhteinen kansallisaarre. Se on paikka, jonne vieras niin läheltä kuin kaukaa kannattaa tuoda aistimaan keskiajan hämyä värikkäiden kuvakertomusten parissa.